Joo. Tosiaan en tiedä yhtään miten sieltä näkee, mutta toltas Lietteen ajomeno alkamassa sitten. Kolmas tällä hetkellä. Taas sieltä tulee.
on kun tuon paskavaunujen paali käynyt, että ei meillä mitään isoja lautasmuokkaimia tai mitään kultivaattoria oikein ole. Ihan kiva ton paalaimen ja niittomuiskaneissakin on, että on vähän ylimääräistä, ettei tajua ihan putkipunaisena vejättää. Onneksi kohta käännytään sinne jo. Tai ensiksi kyllä joudutaan ajaa ihmisten pihojen läpi vähän matkaa, mutta sitten tää pykälää lähempänä jo. Päälle. Sitten tuo levitysasentoa ja mites se nyt olikaan, hissi ylös. No, oliks se tosta? Toi levii tuolta, paitsi eipäs leviikkää. Tuolla vähän perseilee yks toi. Tämä rajakatkaasia. Ja joo, no. Lasketaan sitä vaikka alemmas vähän. Turhaa ilmassa. Taitte olla. Suunta eteen hei ja jakaja päälle tosta ja päästä, että no, tää on aika perseestä tää nurmelle levitys, kun no en mä näe tota levitettyä yhtään tossa, että mäkin menen nyt ihan summassa tässä, että vaihteilla kikkailemista tää. Mutta se on jo tossa se soitin. Joo, tossa tulee tuo tolpan kohta kivasti. Vastaan kohta. Kauheita nysvää vetää.
pienellä kädellä leikki. Tosiaan, nythän me voidaan jakoa ja päälle ja letku alas ja ulosotto päälle. Ja lietteen levitysvaihteet päälle. Vaeeks sieltä paskaa? Tulee sieltä vissiin. Mä just menee tuon sähkötolpan tyköön. Mä suunnittelinkin. Tää palttiarallaa mennä jopa vittu läheltäkään. No menee se aika likeltä. Se on tosi pieni tommonen. Tää on oikeesti ihan niinku... ton kamera. Jakaja nyt pois, niin turhaa. Letkua vaikka vähän ylöspäin. No. Eikö se palttiaralla on niinku tuon sähkötolpan likelle osunut tuon? Mä saan tähän näin ja sit mä saan tänne vielä kuorman mahtumaan tänne perälle. Tänne se kolme kuormaa pitäis tänne perällekin mennä, että... No, nyt näkyy, kun sieltä tulee, että... paskaa tosiaan. Tässä isompi pykälä, niin riittää tuon päähän asti. On tällä aika vähän ajanut tällä livakalla lietettä, että en mä tällä keväälläkään oikein mitään ajanut. Ja... näin, että viime vuonna mä ajoin vielä vähemmän tällä. Aika hyvää kohtaa loppu tavara kyllä. Yleensä laittanut valmiiksi tohon, että se täyttöasentoo to kolmitieventtiili. Ja hissi ihan ylös. Toiseen suuntaan perkele. Joo, niin nuo alkaa meneen kasaan. Leviti. No se ei hypännyt tonne holeen taaskaan, mutta se kohta hyppää. Joo, katsotaan taas se. No niin, nyt se hyppäs sinne holeen. Sitten se lukitaan tuolla hissillä tommosia koukkuja tuolla. Niin. Sitten mä saan tämän
perän pakettiin, niin mun ei tänne tarvi enää tulla, kun mä tänne tuikkaan yhden kuorman vielä. Nyt oikein laskelmoita homma. Mutta juu, katsotaan taas siinä täyttöpaikalla. Täytetäänpä paskakin. Tälle kanavalle videolta kuvannutkaan. Sotkee sen perän sotkeen valmiiksi tossa. Mä en sitä viittinyt kuvailla, kun se oli vähän semmoista kikkailua. Siinä piti peruutella ja pyöritin puhelimessakin siinä sit samalla. Niin ajattelin, että kuvataan tää nyt, kun aletaan tässä pitkällä sivulla. Niin hissiä vaan ylös ja multainta. Levitintä levälle vaan. Jännä tuo toisen puolen ylileveysvalo. Välillä niinku haluaa toimia ja välillä ei. Jännä jää nyt tommo kohta, missä tota Timotei sähkääkin. Tähkääkin. Tuonne ja taas lietteen levitysvaihe päälle. Se kamera vähän heiluu siinä sitten silleen, miten sen ei kuuluisi, niin se meni se klipsi tosiaan tosta kehyksestä paskaksi, niin mä en saanut sitä ihan kunnolla silleen kiinni tohon, niin. Se on vähän semmonen sitten, joo. Neljäs kuorma tälle palalle, että vielä muutama kuorma pitäisi mennä sitten, joo.
mikä olisi hyvä, mitä tälle pitkälle sivulle menee. Tai hyvä määrä tähän pitkälle sivulle. Mä voisin tuota väliä koittaa vähän sotkea tosta. No en mä tiedä, ei sitä vielä viitti. Tässä mä vedän tuonne luodolle ton lopun kuorman. Että mä vedän tonne toiselle saarekkeelle. Mä tuonne vitu väliin tuon lopun kuori. No ei sitä nyt paljon osaa jää. Paljon tai ei jäädäkään, joo. Hyvä. Jos on ulosottopyörittäisiä lietevaunuja, niin pistää ton laajakulman nivelakselin. Niin se on kyllä helkkarin hyvä tässä. Voi aika vapaasti. Mulla on joku tohon loppu paska viimeksi, missä nyt on toi. No se näkyykin tossa se kohta. Nurmella nyt ei niin justiin, se on vaikka levitetyllä vähän ajeliskin, mutta tuossa mulloksella se on vähän. Se ei lähe oikein kauhean hyvin mullokselta. Tai sit se kyllä lähtee oikein iloseen, kun menee tielle jälleen, kylätielle, niin sit se kyllä lähtee oikein iloseen paskarenkaasta. Että jakolaite on vähän tuohon työntänyt. Teli valmiiksi lukkoon. Peruutetaan tuolta nurkasta ja lähdetään tänne päin taas kaartamaan. Saa tän täyteen sitten tää. Tonne raiviollekin vois vetästä paskaa tonne. Tuolla on tosiaan kiveä kiven päällä tuolla, että sen takia se ei oo pentuna. Että tääkin auttaa hemmetisti, kun pääsee ympäri tätä kieppumaan tätä. Sekin auttaa jo aika helvatisti, että silleen pääsee ajelemaan täällä. Niin siitä vaikka levitys päälle. Mistä teli auki, niin tää kääntyykin jo. Tosiaan siellä tuo hydraalimoottori pyörittää tätä jakajaa tosta letkulevitteestä. Se jakaja muistaakseni, oliko se nyt toissa keväänä vai milloin me se laakeroitiin? Ei kun viime keväänähän me se laakeroitiin se jakaja uusiksi tosiaan. Että just ennen ajoja laakeroitiin sen. Ei vähän päällekkäin, mutta menkää. Niin justiinsa. Saa paha paskaa menemään. Taisi just loppuu tohon.
tieautomaatiikka päälle tosta, niin... Hissi on jo ylhäällä. Siinä muuta kuin levitintä vaan nippuhun ja... Osuisiko se tohon? Olee kerran. No niin, nyt se meni siihen. Oleekin. Sitten toi valmiiksi tuo täyttöasentoa, toi kolme tieveni. Joo, eipäkään mulla muuta. Kuvaillaan taas videota sitten, kun tulee jotain hommaa tästä tehtyä. Palaillaan.